Joo, eli tässä aletaan messulle valmistautumaan ja tämmönen uusi takki löytyy nyt nettikaupasta ja messulle lähtöön kanssa mukka, eli Sasta Narvi. Se on korea windstopper, täysin tuulen pitävä takki ja se on vähän tämmönen erähenkinen. Voi pitää kalalla tai vappaa aikanakin mennyt, että ja tätä takkia ei vaikka meiltä onekäydeltä, että mistä muualta ei tätä Sastan takkia löydy sitten, että se on oikein mukava takki ja tietenkin sitten messulle lähtee mukaan tarrat ja sitten kalamitat ja niitä sitten asiakkaalle annetaan kaupan päällisen sielläkin messuilla. Ja sitten katsotaan teiltä vähän, että ja sinnehän lähtee nyt kaikki mahdollinen mukka, että metästyspuolta lähtee sitten kalapuolelta lähtee jikit mukka. Kaikki jikit, että sinne tullu 8 metriä sitä jikiseille kaikkia ja vapoja tietenkin lähtöä ja keloja, siimoja, perhovehkeitä, kaikki, että vaatepuolta. Sieltä löytää nyt ihan niinku kaiken mahdollisen, mitä ihminen tarvittaa samalta osastolta. Ja huomenna tosiaan alkaa ne messut ja kestää sitten sunnuntaihin asti ja näin nikkästi. Ja tiellä on kuorma-aatto, pakkaillaan sinne tavaretta, että sinne joutuu muutaman lastin viemään, että osasto on siellä rakenneltu jo valmis ja sittenpä vaan lähettää tavaretta kiikuttamaan. Illalla sitten ajamo Olli tullut ja siitä saattaa tästä illalla tulla spesiaalivideo runnilta, että katsotaan, että mitä myös Ollin kanssa keksittää. Vähän ollut suunnitelmissa, että käy vaan siinä joessa vähän kalassa ja katsellaan sitten ilta tuntumaan, että mitä keksitään. Mutta ei mitään, valmistaudutaan tässä pikkuhiljaa messuihin ja näin ikkäs, mutta näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.